Hyvää iltaa. Tervetuloa tänne Luonnonfilosofian seura ry:n järjestämään tiistain luentotilaisuuteen. Tänään meillä on ohjelmassa Johanna Blomqvistin aihe veden mysteeri. Sukellus syvempään olemukseemme. Johanna on filosofian tohtori ja tutkinut siinä yhteydessä molekyylimallinnusta sekä suhteessa kvanttifysiikan malleihin. Hän on sekä fyysikko että kirjailija. Hänellä on nykyisin uusia mielenkiinnon kohteita, kuten hyvinvointi sekä todellisuus ja tietoisuus ongelmineen. Johanna on kirjoittanut monia kirjoja, joista tunnettu on hypertodellisuus, hyperreality, jolle tämä veden mysteeri on jatkoa. Hyperreality esiteltiin meille tässä joku aika sitten meidän seurassa. Niin Johanna, ole hyvä. Kiitos paljon Tarkko esittelystä ja kiva olla taas kertomassa täällä vähän jatkoa oikeastaan tähän. Tosiaan vähän yli vuosi sitten olin puhumassa tästä ilmastokirjasta Hypertodellisuus. Ja tosiaan tänä syksynä elokuussa ilmestyi mun tämä 3. kirja Veden mysteeri ja sukellus syvimpään olemukseemme. Ja mä koen, että se on oikeastaan niin kuin jatkoa näille mun aikaisemmille kirjoille. Hypertodellisuudessa, itse asiassa tämä oli oikeastaan semmoinen päätelmä, mihin siellä hypertodellisuudessa päädyin, eli se oleva, jonka ymmärrystä haen, olenkin minä itse. Eli oikeastaan kun ajatus tuossa hypertodellisuuskirjassa, niin mä toivoin, että löytää vastauksia siihen, että mitä meidän todellisuus on ja miten me voitaisiin selittää esimerkiksi todellisuuden ja tietoisuuden yhteyttä. Niin oikeastaan se lopputulema, mihin jotenkin päädyin siinä on, että meidän pitääkin oikeastaan ymmärtää sitä, ketä me itse olemme, koska siihen kaikki oikeastaan kääntyy, että me tarvii jotenkin löytää se vastaus sisältämme. Eli oikeastaan sinne veden, jos ajatellaan vettä, niin meistään noin 70% on vettä. Ja voi sanoa, että jopa oikeastaan 99% meidän molekyyleistä on vesimolekyylejä. Mutta koska ne vesimolekyylit on tosi pieniä, menee tiiviiseen kasaan, että niitä on niin suuri osa meistä. Ja mitä enemmän jotenkin veteen tutustuu, niin sitä enemmän löytää, että siinä on valtava määrä semmoisia muista yhdisteistä poikkeavia ominaisuuksia. Ja ne on jopa niin perustavia, että jos näin ei olisi, niin meitäkään ei olisi. Ja yhä enemmän tuntuu, että meidän pitäisi jotenkin ymmärtää sitä vettä, että miksi vesi käyttäytyy toisella tavalla kuin muut yhdisteet, että miksi se on niin erilainen. Ja tämä vesi oikeastaan, minkä takia mä päädyin jatkamaan tuosta hypertodellisuuskirjasta veteen, oli oikeastaan se, että kuunnellessani sitä, että mihin se alkaa johtaa, se, että se oleva, jonka ymmärrystä hain olenkin minä itse, niin yhä enemmän alkoi nousta esiin semmoisia veteen liittyviä tavallaan tarinoita ja muistoja. Mä muistin omasta lapsuudesta sen, miten mä pelkäsin vettä ja että oli tavallaan semmoisia niin monia asioita, jotka alkoi johdattamaan siihen veteen. Ja sitten mitä enemmän mä tutustuin veteen, niin sitä enemmän tuntui, että sieltä löytyy semmoisia vastauksia, jotka alkaa johdattamaan mua siihen ehkä hakemaan ja löytämään niitä vastauksia, mitä toivoisin löytäväni. Ja ehkä se ajatus onkin se, että jos me päästään sen veden mysteerin ymmärrykseen siitä, mitä se vesi todella on, niin se voisi auttaa ymmärtämään myös meitä itseämme. Ja kaikki tämä on oikeastaan aika syviä. Että monissa muinaisissa kulttuureissa on ajateltu vettä, että vedestä voisi löytyä niitä vastauksia. Ja näin itse asiassa tosiaan sanoi filosofi Thales Miletoslainen noin 600 ennen ajanlaskun alkua, että kaikki on syntyisin vedestä ja kaikki liukenee ratkeaa veteen. Että me vedestä löydettäisiin niitä vastauksia. Et silloinhan oli antiikin filosofian ajatus oli, että perussyy kaikkeen löytyisi sieltä eri elementeistä.
Ja Thales ajatteli, että vedestä. Sitten siellä oli esimerkiksi Anaximenes ja ajatteli, että löytyy tulesta, siis neumasta, siis tästä sielusta, tulesta ajateltiin, että voisi löytyä. Että oli tavallaan monia semmoisia lähestymisiä siihen, että ehkä sieltä vedestä voisi löytyä tosiaan niitä vastauksia tähän, mitä me toivottaisiin löydettävän. Ja mä kiinnostuin tavallaan tutkimaan myös sitä, että miten se vesi näyttäytyy meidän luonnossa. Ja luonnosta löytyy paljon tosi kiinnostavia niin kuin eliöitä ja meristä löytyy niin paljon semmoista, mitä me ei vieläkään tunneta ja tiedetä ja ymmärretä. Esimerkiksi medusat oli yksi tämmöinen kiinnostava. Medusoillahan ei ole aivoja ja niillä ei ole myöskään sydäntä, mutta kuitenkin ainakin niillä joillakin tiedetään, esimerkiksi kuutiomedusalla tiedetään, että on jonkinlaista lyhytkestoista muistia ja myöskin niin kyky oppia esimerkiksi niiden asuinpaikkaa, että missä ne asuu ja millä tavalla ne reagoi tietyissä olosuhteissa. Ja tätä tiedonkulkuahan usein selitetään sillä niin kuin neuronien verkolla, joka kattaa sen koko niiden kehon, tai tuossa kuvassa tuo kellokupu, että se on täynnä niitä neuroneja, joilla selittää sitä tiedonkulkua. Mutta oikeastaan se mysteeri onkin se, että miten se tieto välittyy sitten neuroneista muualle niiden kehoon, tai sitten niiden eri elimissä toisaalle. Ja sitä ei oikeastaan pystytä selittämään sillä neuronien verkolla. Mutta se, miten voisi ajatella, että kun niistä niin suuri osa on vettä, niin voisiko sieltä vedestä löytyykin jotain niin oleellista, joka voisikin olla se selitysmalli, mitä kautta voisi löytää vastauksia. Et me tavallaan ollaan luotu sellainen malli, jossa me selitetään niiden neuronien verkolla sen kautta sitä ymmärrystä. Mutta voisiko se olla jotakin ihan erilaista? Voisiko se vesi olla jotakin semmoista, mikä pitäisi sisällään semmoista informaatiota, mikä auttaisi ymmärtämään myös tätä tiedonkulkua? Se oli vain ehkä semmoinen ajatus, mitä voisi ehkä miettiä, että välttämättä että hakea ehkä vastauksia eri suunnasta välillä. Mutta vedellä on tosiaan yli 70 anomaalista ominaisuutta, siis muista yhdisteistä poikkeavaa ominaisuutta. Eli kaikki oikeastaan, mitä siitä tiedetään, sen olomuodot, tiheys, materiaali, termodynamiset ja fysikaaliset ominaisuudet, kaikki oikeastaan on niitä, että sieltä, ne on niin poikkeavia, että niistä tavallaan yritetään löytää sitä, että mikä voisi olla se, mikä selittää sitten tätä, että miksi se käyttäytyy niin eri tavalla. Tuossa kuvassa, jos se näkyy kohta tuolla, niin siellä vasemmalla ylhäällä on semmoinen lisko, jota kutsutaan Jeesus Kristus liskoksi sen takia, että se pystyy juoksemaan tosiaan niin kuin veden pinnan päällä. Aika lyhyitä matkoja kuitenkin, mutta niin kuin kokoonsa nähden niin kuin todella yllättävä, kun usein ajatellaan, että niin kuin se veden pintajännitys voisi olla se, joka selittää sen kykyä pysyä siinä pinnalla. Mutta se on niin tosiaan painavaa, että se ei ole yksin ehkä semmoinen, että pitäisi ehkä löytää se, mikä selittää sitä, että se pysyy tosiaan siinä pinnalla. Mutta vedellä on tosiaan niin paljon semmoisia anomalioita. Tässä on joitakin niistä listattuna tosiaan. Nämä on kaikki ominaisuudet, veden olomuodot, veden tiheys. Tämä lista jatkuu vaan materiaaliominaisuudet, termodynaamiset ominaisuudet, fysikaaliset ominaisuudet. Tämä lista on tosiaan koottu. Tämä on Martin Chaplin London South Bank Universitystä, joka on kerännyt ylös tätä listaa. Ja sitä mukaan, kun vedestä niin tutkitaan ja löydetään uusia ominaisuuksia, niin kaikki näyttäytyy ja näyttää olevan niitä anomaalisia ominaisuuksia. En mene kaikkia näitä läpi, mutta jos haluatte, niin tämä lista tosiaan löytyy kyllä olemassa. Mutta jos yhden näistä esimerkiksi ottaisin, niin esimerkiksi se, että niin kuin vedellä on poikkeuksellisen korkea sulamis- ja kiehumispiste on yksi esimerkki tämmöisestä anomaliasta. Eli tuosta kun katsotaan, tuossa taulukossa näkyy, että jos vertaa vettä muihin lähes vastaaviin dihydrideihin, niin näkyy, että nuo kiehumispisteet on paljon matalampia kuin mitä vedellä. Ja jos vesi käyttäytyisi samoin kuin nämä muut dihydridit, niin sen kiehumispiste pitäisi olla noin tuommoista luokkaa -65 astetta. Eli sehän just tarkoittaisi, että maan keskilämpötilassa, jos ajatellaan, että se on tuo 15-20 astetta, niin silloin vesihän ei olisi enää neste, vaan se olisi kaasu.
Eli silloin se tarkoittaa, että meitäkään ei oikeastaan olisi eikä oikeastaan elämää maassa, ainakaan semmoisena kuin me tiedetään, että ne on oikeastaan niin perustavia ne veden anomaliat, että ilman niitä meitäkään ei olisi. No sitten jos ajattelee, että mä itse asiassa tuossa kirjassa niin kun mä menen sekä tieteen kautta, mutta aika pitkälle kanssa kuunnellen sitä niin kuin erilaista tietoa, mitä on ollut, mitä ei pelkästään tieteen kautta voida selittää, mutta ehkä se tieteen lähestyminen on niin kuin niitä, mitä me usein ehkä on semmoinen avaavin, miten me pystytään jotenkin hallitsemaan tätä kokonaisuutta. Ja vesihän tästä voisi selittää, että se on tosiaan vetysidoksin yhteen kytketty molekyyliverkosto. Eli tuossa kuvassa tosiaan vetysidoksin kytkeytyy molekyylit ja siellä on tuollainen osittaisvaraus, joka sit pitää yhdessä näitä eri molekyylejä. Ja jos sitten haluaisi niinku selittää näiden vetysidoksien kautta tai rakenteen kautta niinku tämän veden käyttäytymistä, niin yksin vetysidoksilla ei pysty selittämään sen veden näitä anomaalisia ominaisuuksia, koska on muitakin molekyylejä, joissa samalla tavalla on näitä vetysidoksia ja ne ei käyttäydy kuitenkaan samalla tavalla anomaalisesti. Ja vedessä itse asiassa näyttäytyy niin, että joissakin tilanteissa niin se vetysidosten vaikutus niin välillä jopa niin kuin moninkertaistuu, se vahvistuu. Että ne voi kopioida niin kuin muidenkin sidosten ominaisuuksia. Eli se tavallaan muuttuu jotenkin ihan eri tavalla kuin muissa vastaavissa yhdisteissä. Ja itse asiassa mä itse, silloin kun tein mun väitöskirjaa, tutkittiin siinä samassa ryhmässä myös vesimolekyylejä ja mallinnettiin veden vuorovaikutuksia. Ja silloin oli tapana, että usein ne kaukaisimmat vuorovaikutukset katkaistiin, koska niitä oli käytännössä ihan mahdoton laskea, silloisilla ainakin tietokonemalleilla. Että ne vei niin paljon laskenta-aikaa ja se oli käytännössä mahdotonta. Mutta veden tapauksessa huomattiin sit sitä, että käytännössä, että se ei kuvaa oikein sitä vettä. Et vedessä pitää ottaa huomioon niitä todella kaukaisiakin vuorovaikutuksia. Et vesimolekyylit, ne voi tosiaan muodostaa semmoisia heikkoja sidoksia pitkienkin matkojen päähän. Ja ehkä siinä on myös yksi semmoinen, mikä sitten alkaa ehkä selittämään myös kaikkea sitä veden muuta käyttäytymistä, koska rakennehan määrää myös veden muut ominaisuudet. Eli ehkä siinä on joku semmoinen, joka selittää myös sitä kautta niin kuin sen veden käyttäytymistä, että ne vesimolekyylit ne voi muodostaa niitä heikkoja sidoksia ja sit sitä kautta niin kuin se selittyisi myöskin sen käyttäytyminen. Ja oikeastaan niin kuin vedessä se, että siellä on niin paljon myöskin niitä vetyatomeja, että ne vetyatomien pienten massojen vaikutus pitäisi myöskin ottaa huomioon siinä, kun mallinnetaan sitten taas veden käyttäytymistä. Että oikeastaan sitä kautta myös niin kuin se kvantti-ilmiöt pitäisi ottaa yhä vahvemmin huomioon myös, jotta sitä vettä voisi selittää. No, tämä veden historia oikeastaan, jos siihen ajattelee, että minkä takia sitten, kun on paljon semmoista, mitä tuntuu, että kun vettä tutkitaan koko ajan lisää, niin yhä enemmän löytyy niitä ominaisuuksia, mitä ei ole tiedetty sillä olevan, ja ne kaikki vaikuttaa olevan tosiaan niitä anomalioita. Mutta minkä takia se vesi sitten on vieläkin mysteeri, että vaikka se on niin yksinkertainen molekyyli, niin minkä takia me ei vieläkään niin kuin täysin ymmärretä sitä. Ja niin se osa meistäkin tosiaan on vettä, niin pitäisihän meidän ymmärtää. Et ehkä se ajatus, että monesti on itse, kun on kertonut silloin, kun tutkittiin tosiaan siellä meidän ryhmässä vettä, että eikö vesi ole niin yleinen yhdiste, että eikö se ole niin jo hyvin tunnettu, että me kaikki tiedetään jo siitä. Että se on itse asiassa aika yleinen ehkä ajatus siitä, että vedestä tiedetään jo kaikki, että eihän sitä välttämättä varmasti tarvitse enää sitä tutkia. Sitten toinen, mikä tuntuu, että niin kuin vettä, koska sitä pitäisi jotenkin tutkia aika toisella tavalla kuin miten me muuten tutkitaan erilaisia ilmiöitä. Että viimeiset 100 vuotta, no sen jälkeen kun kvanttifysiikka on oikeastaan ja moderni fysiikka on alkanut kehittyä ihan vahvemmin, niin on se ajatus, että me löydetään sieltä pienestä mittakaavasta ne vastaukset. Että mitä tarkempia ja pienemmistä malleista me voitaisiin löytää niitä vastauksia, niin me voitaisiin ehkä ymmärtää paremmin myöskin niin kuin vettä. Mutta vesi on, niin kuin sanoinkin siitä, että se muodostaa niitä yhteyksiä todella pitkiäkin matkojen päähän, niin sitä pitäisikin oikeastaan tutkia vähän niin kuin toisella tapaa, että
että ehkä ne vastaukset ei veden tapauksessa yksin löydy sieltä pienestä mittakaavasta, vaan meidän pitäisikin ehkä semmoisena kokonaisuutena tarkastella sitä, että vastaukset ei ehkä löydykään sieltä osista, vaan sieltä kokonaisuudesta. Et vedessä oikeastaan vaikuttaa siltä, että kaikki ei olekaan sitä, miltä se näyttäisi olevan. Et esimerkiksi tässä kuvassa, niin sehän alkusilmäyksellä näyttää, että ei siinä ole mikään pielessä, mutta kun tarkemmin katsoo, niin se ei ole ihan täysin oikein. Et ehkä vedenkin tapauksessa meidän pitäisi niin kuin lähestyä sitä vähän eri tavalla. Biokemisti ja nobelisti Albert Saint-Györgyi niin sanoi, että vesi on kaiken elävän ydin ja biologeilla on haasteita ymmärtää elämää ja eläviä systeemejä, koska keskitytään materiaaliseen maailmaan ja silloin yleensä unohdetaan vesi. Et vesi on niin erilainen kuitenkin kuin muuten, että jos me ajatellaan, että me tutkitaan materiaalisen maailman kappaleita, objekteja, niin vettä pitäisikin ajatella ihan eri tavalla. No sitten mitä muita syitä niin sitä, että miksi vesi on mysteeri, niin on monia semmoisia tutkittuja kohteita, missä on tavallaan tullut semmoinen aika huono mainekin sille veden tutkimukselle, ja se ei ainakaan innostanut muita vesitutkijoita niin kuin lähtemään tutkimaan tätä aihetta. Esimerkiksi tuossa 1950-60-luvulla oli polyveden tapaus, jolloin venäläiset tutkijat Derjakin ja Venjakin, niin he tosiaan löysivät vedestä ilmiön, että miten se kapillaariputkissa pystyy nousemaan ylöspäin ja miten sillä vedellä on ihan erilaisia ominaisuuksia verrattuna niin kuin muihin muuten veteen. Ja sitten tosiaan esitettiin tämmöistä polyvettä, että vesi olisikin vähän saman tapaan käyttäytyisi kuin polymeerit. Ja sitä kautta niin kuin, osoittautui sitten tosiaan, että heidän tapauksessaan tämä vesi olikin sitten, että siinä oli, että he olivat tehneet tavallaan semmoisen pienen virheen heidän tutkimuksessaan ja tavallaan veden epäpuhtauksien vuoksi niin se vesi käyttäytyi heidän tutkimuksessaan niin kuin käyttäytyi. Mutta toisaalta siinä oli tavallaan se kertoi paljon vedestä, että ne tutkimukset ei ollut sinänsä virheellisiä, vaan heidän päätelmänsä ehkä siinä tapauksessa oli se virheellinen. Mutta tavallaan tämä leimasi jo paljon sitä veden tutkimusta ja se, että niin kuin miten vettä sit uskallettiin lähteä tutkimaan. Ja sitä ei ainakaan sitten auttanut, tosiaan 1980-luvulla niin tuli tämä Jacques Penveniste ja veden muistin tapaus. Eli silloin tosiaan immunologi ranskalainen Jacques Penveniste niin tutki tosiaan ryhmänsä kanssa biologisesti aktiivisia liuoksia ja he tosiaan totesivat sen, että oli täsmälleen sama vaikutus, niin käyttivätpä sitten alkuperäistä liuosta tai sitten äärimmilleen laimennettua liuosta. Eli tuossa kuvassa näkyy, että siinä on tuommoinen vasemmassa tuossa ylhäällä on tuommoinen allergeeni, joka kiinnittyy tuommoiseen valkosolun basofiiliin. Ja silloin syntyy tuossa vasemmalla alhaalla tuommoinen allerginen reaktio, koska se allergeeni saa aikaan semmoisen reaktion kehossa, että alkaa vapautua niin kuin histamiinia, joka sitten saa aikaan sen oireet, jollekin allergiset oireet jollekin tietylle tilanteelle. Ja sitten tosiaan totesi, että kun sitten oikeassa yläkulmassa on sitten, että kun lääkeaine kiinnittyy tähän samalla tavalla tuonne saman kohtaan, missä se allergeeni kiinnittyisi, niin ei synnykään sitten vastaavalla tavalla sitä reaktiota, eli ei se vasta-aine estää sen prosessin toimimisen. Ja he tosiaan teki sit niin, että tätä vasta-ainetta, tätä anti-IgEtä, niin he laimensivat sitä vedellä ja äärimmilleen laimensivat niin paljon, että sitä vaikuttavaa ainetta ei enää ollut siellä mukana. Ja edelleen tapahtui sama reaktio, eli tosiaan ei tapahtunut enää että sitä allergista reaktiota, että siinä tosiaan tapahtui se ihan sama ilmiö, käytettiinpä alkuperäistä liuosta tai sitä äärimmilleen laimennettua liuosta. Ja Penvenistehän tosiaan silloin tämä julkaisu, tai heidän artikkelinsa, se julkaistiin silloin Nature-lehdessä 1988, ja tosiaan Nature-lehti suostui julkaisemaan tämän artikkelin sillä tavallaan semmoisella klausuulilla, tai siinä laittiin semmoinen ehto, että he julkaisevat tämän sillä ehdolla, että he perustaa tämmöisen komission, joka tutkii vielä tämän heidän tutkimuksensa ja käy läpi sen, että mitä siinä on, miten he on tehnyt sen ja että oli tietenkin aika poikkeuksellista, koska tämä julkaisu oli tietenkin käynyt kaikki normaalit julkaisuiden prosessit. Siinä oli tavallaan käyty
käyty läpi jo ihan normaalisti sen, että tavallaan hyväksytty se julkaistavaksi muutenkin. Mutta tosiaan sitten tämä komissio, joka perustettiin, niin siihen kuului sitten James Randi, joka on taikuri. Ja itse tosiaan niin, tässä James Randi ja sitten mukana oli myös muita tämmöisiä henkilöitä, jotka oli perehtynyt erityisesti niin kuin tutkimusvilppien niin kuin paljastamiseen. Ja tosiaan tämä komissio halusi tehdä itse myös nämä tutkimukset, mitä Penveliste oli tehnyt. Ja siinä sitten he ei tosiaan saanut ihan täysin samalla tavalla tehtyä ne tutkimuksia. He kyllä seurasivat sitä, kun Penvelisten ryhmässä tehtiin tätä tutkimusta ja samalla tavalla kuin aiemmissa kokeissa, niin he saivat täsmälleen samat tulokset. Mutta koska he ei itse pystyneet saamaan aikaan näitä vastaavia tuloksia, niin he päättelivat, että tässä täytyy olla jonkinlaista vilppiä, mitä tässä ryhmässä on tehty. Ja ei auttanut edes se, että nämä samat Penvelisten tutkimukset oli tehty myös niin kuin 5 muussa ryhmässä eri yliopistoissa ja täsmälleen samoin tuloksin. Ja tosiaan sitten Penvelisten, tavallaan hänen tutkimuksensa leimattiin tämän mukana, että hän menetti oman tutkimusrahoituksensa ja jatkoi työtään sitten niin, että rahoitti sitten lopulta itse sitä tutkimustaan. Ja itse asiassa tuossa ylhäällä on tuo kirja Ma vérité sur la mémoire de l'eau, missä hän kertoo, että se on tavallaan niin kuin hänen oman elämänsä semmoinen, että hän kirjoitti niin kuin elämän kerran, jossa kertoo tästä vielä tutkimuksesta ja siitä, miten hän on edelleen sitä mieltä, että että vedellä on muisti ja että he ei ole tehnyt mitään tavallaan, että hän haluaisi ymmärtää, mistä on kyse, eikä pitäisi keskittyäkään siihen, että enemmänkin pitäisi keskittyä niihin kysymyksiin, että mitä tämä todella tarkoittaa. No sitten oikeastaan kun 2000-luvulla on uudelleen palattu näihin Penvelisten tutkimuksiin ja tosiaan sitten oli muita ryhmiä, jotka uudelleen vielä teki nämä samat tutkimukset ja edelleen samoin tuloksin kuin Penveliste on saanut tehtyä. Ja tosiaan, mutta edelleenkään niin kuin tavallaan sitä ei osaa selittää, että minkä takia se komissio esimerkiksi ei silloin saanut niitä vastaavia aikaan tai tehtyä. Mutta tosiaan niin vaikuttaisi siltä, että vesi muistaa ja tietenkin esitettiin, että sen takia, että minkä takia Penveliste kohtasi niin paljon vastustusta, niin voisi olla siitä, että tämä vaikuttaa niin kuin vähän samalta kuin mitä homeopatiassa puhutaan, että samanlaisia. Ja itse asiassa hän sanoikin, puhukin jossakin siitä, että vedellä vaikuttaisi olevan muisti vähän saman tapaan kuin homeopatiassa. Mutta muita tavallaan semmoisia kiinnostavia tutkimuksia, mitä vedestä on, mikä jotenkin haastaa sitä ajattelua, ja ehkä osoittaa sitä, että vesi tosiaan käyttäytyy tosi eri tavalla. Ja ehkä se kertoo siitä, että ne tieteelliset mallit, joilla selittää vettä, ei ole ihan ajan tasalla. Et meidän pitäisikin ehkä lähestyä sitä vettä eri näkökulmasta ja yrittää ymmärtää, ja ehkä sieltä voisi löytyä vastauksia niin kuin moniin semmoisiin kiinnostaviin aiheisiin, mitä muuallakin mietitään. Että ehkä vesi saattaa tosiaan olla avain moneen. Ja esimerkiksi nämä tutkimukset, mitä professori Luc Montagnier teki vuonna 2009, kertoo kanssa kiinnostavia asioita vedestä. Eli hän tosiaan huomasi, että erittäin paljon on laimennettu joidenkin patogeenien DNA, jota oli koeputkessa. Ja se oli tosiaan yön yli 18 tunnin ajan alhaisessa 7 Hz sähkömagneettisessa kentässä, niin pystyi siirtämään sitä tietoa. Joo. Niin mä olisin tuosta 7 Hz kysynyt, että mistä niille on tullut ajatus, että siinä pitää olla tämmöinen matalataajuinen kenttä? Joo, tämä oli ihan kiinnostavaa. Heille itse asiassa, tämä ei ollut mitenkään tarkoituksella ilmeisesti alun perin tämä koe, mikä he teki. Ja heillä oli tavallaan käynyt sellainen virhe, että siellä oli jäänyt jotenkin tämmöinen 7 Hz kenttä, niin kuin minkä takia ne koeputket oli siellä. Että he niin kuin tavallaan alun perin se, minkä takia se oli 7 Hz, niin heillä ei ollut siihen vastausta, mutta se näytti, niin kuin, että just tämä oli täsmälleen oikein niin kuin tälle niin kuin tiedonvälitykselle. Ja tämähän itse asiassa tämä 7 Hz, eli tosiaan sehän on sama kuin mitä, että just puhutaan esimerkiksi
No se taajuus, miten, no puhutaan esimerkiksi, mä kadotin se sana, no tähän palataan, tai se 7 Hz on niin kuin aika monessa, niin kuin, että se selittää niin kuin montaa yhteyttä, mikä voisi olla niin kuin kanssa niin kuin tavallaan taustalla tässä, mutta että se 7 Hz niin kuin oli tosiaan se, millä he sai aikaan tämän reaktion, että se patogeeninen DNA siirtyi tosiaan koeputkesta toiseen puhtaaseen veteen. Ja molemmat liuokset tämän jälkeen ne reagoi niin kuin ihan täsmälleen samoin kuin se alkuperäinen DNA-liuos. Ja näistä itse asiassa tutkimuksista, niin, mitä Montagnier teki, on sanottukin, että esimerkiksi tässä on tai Sydneyn yliopiston New Scientist-lehdessä kemisti Jeff Reimers sanoi, että jos tulokset on oikein, niin nämä on merkittävät viimeisten 90 vuoden aikana tehdyt kokeet ja ne voi johtaa modernin kemian ymmärryksen päivittämiseen. Mutta tietenkin tällaista voi viedä vähän aikaa, että mitä se oikeastaan. No itse asiassa tässä on sitten 7 Hz vielä, että tosiaan niin vaikuttaa siltä, että niin veressä ne kvantti-ilmiöt niin pitäisi ottaa huomioon, että veden rakenne alkaakin niin matkia niitä alkuperäisiä molekyylejä, kun ne poistetaan siitä laimennuksesta. Ja Montagnier itse ehdottaa tällaista mallia, että tosiaan vesi pitäisi nähdä sähkömagneettisena kenttänä ja se ilmiö on osoitus veden kvanttiefekteistä, jotka vedessä näkyy arjen tasolla asti. Ja vesi on hyvä väliaine. DNA pystyy kopioimaan itsensä ja välittämään tiedon signaalin kvanttilomittumisen kautta. Että se on hänen ajatuksensa, miten tämä toimii. Ja tosiaan tuo 7 Hz taajuus, niin sehän on tosiaan sama kuin se Schumann resonanssi. Sitä mä just tuossa hain, kajotin sen. Niin Schumann resonanssin perustaajuus just maan magneettikentälle ja tosiaan sama, millä niin voisi ajatella, että mikä on aivojen teeta-alueella, eli jossa niin tapahtuu se syvä rentoutuminen. No sitten ihan tällä vuosituhannella sellaisia ilmiöitä tai tutkimuksia, ja sen kautta niin löydettyjä ilmiöitä, niin on kiinnostavaa nämä, mitä liittyy veden käyttäytymiseen erilaisissa pinnoissa ja minkälainen vuorovaikutus niissä syntyy. Eli Washingtonin yliopiston professori Gerald Pollack on tutkinut paljon vettä ja hän tosiaan ryhmänsä kanssa Washingtonin yliopistossa niin, on löytänyt monia sellaisia ilmiöitä, mitä vedellä vaikuttaisi olevan. Ja ihan uusia ilmiöitä. Ja tosiaan niin alun perin nämä tutkimukset sai alkunsa siitä, että Pollack halusi ymmärtää lihasten toimintaa. Ja hän törmäsi tavallaan, kun mallia yritti löytää lihaksille, että miten selittää niin lihaksessa käyttäytymistä toimintaa, niin niissä ei otettu huomioon vettä ollenkaan, vaikka niin iso osa meistä on vettä. Ja sen takia hän alkoi sitten tutkia sitä vettä, että miten vesi käyttäytyy ja minkälaisia ilmiöitä niin vedessä voisi olla, jotka selittäisi myös niin kuin veden käyttäytymistä ja minkälaista se vesi meidän soluissa on. Ja hän totesi sen, että kun vesi joutuu kosketukseen hydrofiilisen pinnan kanssa, niin, eli hydrofiilisia pintoja esimerkiksi lasi on tosi hyvä hydrofiili, muovi oikeastaan on sitten niin kuin hydrofobinen, mutta hydrofiilisen pinnan läheisyydessä niin muodostuu negatiivisesti varautunut kerros, joka on niin kuin yllättävän paksu niin kuin veden mittakaavassa. Että se on jopa niin kuin 10 mikrometriä leveydeltään. Ja täällä on täysin erilaiset ominaisuudet kuin muuten sillä pulkkivedellä, mitä se muu vesi siinä on. Eli se on negatiivisesti varautunutta ja paljon järjestäytyneempää kuin tämä vesi siellä, miten se näyttäytyy. Ja että tavallaan se niin kuin hylkii jopa pois sieltä, luotaan niin kuin muita molekyylejä. Eli hän puhuu sitten tästä tämmöisenä exclusion zone tai EZ-vedestä, eli hylkimisvyöhykkeestä, joka muodostuu sen hydrofiilisen pinnan ja toisen tavallisen veden väliin. Ja se on tosiaan negatiivisesti varautunutta ja muu vesi siinä on sitten positiivisesti varautunutta. Ja tätä vettä niin kuin tutkiessaan Pollack tosiaan huomasi useita niin sellaisia ilmiöitä, jotka on täysin erilaisia kuin mitä muuten vedellä on. Hän jopa puhuisi, että vedellä olisi oikeastaan niin kuin 4 olomuotoa ja tämä EZ-vesi olisi sitten yksi näistä 4. olomuoto.
Eli tässä EZ-vedessä se on vähän samankaltainen kuin jää. Et samalla tavalla muodostuu tuommoinen, no itse asiassa se vesi järjestäytyy eri tavalla, eli se on oikeastaan H3O2, mutta se ei ole eri molekyyli, vaan ne vapaat elektronit on sitten tuolla vedessä tai vesirakenteiden välissä, ja ne on niitä sitten, jotka kuljettaa siellä sitä varausta. Eli veden olomuodot on tosiaan hänen mukaansa jää, tämä EZ-vesi ja tavallinen vesi ja höyry, ja se on tavallaan niin kuin järjestäytyneempää keelimäistä vettä tai rakenteellista vettä, josta puhutaan. Ja tämä on tosiaan samaa vettä, jota on meidän soluissa, ja siinä tosiaan niin kuin viskositeetti on suurempaa ja se on tiheämpää ja se on myös emäksisempää kuin tavallinen vesi. Itse asiassa mä varmaan, tässä on mun videokin, mutta se ei varmaan nyt toimi. Mutta tosiaan tällä vedellä on sitten tosiaan täysin erilaisia ominaisuuksia verrattuna niin kuin tavalliseen veteen. Eli tuossa lukeekin, että vaikuttaa siltä, että myös tähän veteen vaikuttaa myös valo. Eli esimerkiksi, että jos sitä EZ-vettä valaistaan niin kuin tavallisella valolla, tai auringonvalolla, tai itse asiassa UV-valo sekä näkyvä valo ja myös infrapuulan valo, ne kaikki kasvatti tätä EZ-vyöhykettä. Eli tuossa kokeessa ehkä näkyy vähän sen, että kun sitä valaistiin, niin se EZ-vyöhykkeen paksuus kasvoi siinä valon läheisyydessä. Ja näytti siltä, että, että just aurinko pystyy lisäämään sitä EZ-veden määrää, ja sehän tarkoittaa että myös meidän kehossa, eli tavallaan tuottamaan myös energiaa lisää sen pelkästään valon kautta. Ja tutkin myös, että miten vaikuttaa esimerkiksi ääni, että kun että miten ääni vaikuttaa tähän EZ-vyöhykkeeseen, ja samalla tavalla myös ääni kasvatti sitä vyöhykettä, mutta sitten oli taas joitakin tavallaan, jotka pienensivät sitä vyöhykettä, että jotkut kemikaalit ja sitten altistuminen esimerkiksi langattomille verkoille niin kavensi sitä vyöhykettä. Että se selkeästi niin kuin reagoi, ja tavallinen vesi ei tee tätä, että se niin kuin reagoisi näille. Et tosiaan, niin kuin, tältä pohjalta itse asiassa vesitutkija Mai Van Ho sanoi, että tässä on pitkä teksti, mä en ehkä tätä kokonaan lue, mutta ehkä semmoinen ajatus, että vaikuttaa siltä, että tämän kautta, jos mitä se voisi tarkoittaa, niin se voisi tarkoittaa myös niin kuin meidän kohdalla sitä, että me ollaan myös niin kuin herkkiä aistimaan erilaisia niin kuin kenttiä ja että esimerkiksi auringon valo ja jopa niin maa ja ehkä niin kuin kaukaiset tähdetkin niin vaikuttaa meihin, ja me ei olla niin kuin irrallisia siitä meidän ympäristöstä, vaan meidän pitäisi niin kuin ymmärtää myös, miten se meidän ympäristö yhä enemmän, tai miten se vaikuttaa sit meihin. Et vesi on yksi ehkä avain sen ymmärtämisessä tämän kaiken, mitä tapahtuu siinä. No, Pollackin kolmas väite, mitä tähän veteen liittyen on löytänyt, että vesi kykenee myös säilömään energiaa. Eli tämä tulee oikeastaan siitä, koska se on niin kuin varautunutta se EZ-vyöhykkeen vesi, niin silloin se EZ-vesi myös pystyy tallentamaan sitä energiaa varautumisen ja tämän järjestäytyneen rakenteen kautta. Ja hänen mukaansa sitten tosiaan EZ-vesi, koska se on, että se on sitä negatiivisesti varautunutta, niin ja se säilyy energiaa, niin sitä voisi käyttää myös siinä, että se latautuu kuin akku. Että sitä voisi niinku rakentaa tähän ilmiöön perustuvan akun, jota käyttää sitten, että siinä on tavallaan niin oikeastaan ilmaista energiaa tätä kautta syntyy. Että sitä voisi käyttää myös niin kuin veden puhdistamiseen ja myöskin niin kuin, esimerkiksi juomaveden saamiseen vaikka tosiaan merivedestä. Eli oikeastaan tämä tarkoittaa myös sitä, että niin kuin, jos se säilyy energiaa, niin silloin veden muistikaan ei ole ehkä mahdoton ajatus. Että jos tältä pohjalta niin kuin ajattelee, niin että palataan ehkä niin Benvenisten ajatuksiin sitä kautta. No, neljäntenä väitteenä Pollack ehdottaa myös sitä, että niin kuin vaikuttaa siltä, että kun mehän ollaan totuttu esimerkiksi, että jos on kaksi samoin varautunutta, niin ne aina hylkii toisiaan. Mutta hänen mukaansa samoin varautuneet voi joissakin tilanteissa myös vetää toisiaan puoleensa. Eli ne voi muodostaa esimerkiksi vesimolekyylit klustereita sen kautta, että
että siihen, esimerkiksi tuossa vesinesteessä siellä on myös niin kuin positiivista varausta ja se varaus pystyy liikkumaan näiden negatiivisesti varautuneiden vesimolekyylien välissä. Ja jos sitä on riittävästi, niin ne alkaa vetämään toisiaan puoleensa tavallaan ne vesimolekyylit, jotka on negatiivisia. Eli niin kuin Richard Feynman sanoi, oikeastaan niin kuin samankaltainen vetää puoleensa samankaltaista erilaisen välityksellä. Ja Pollack selittää esimerkiksi tämän ilmiön kautta sitä, miten pilvissä muodostuu, tai miten pilvet muodostuu. Et kun niihin syntyy varattuja aerosolipisaroita, niin ne pystyy tavallaan kasvamaan tämän kautta ja aurinko antaa vaan lisää niille pisaroille energiaa. Mutta erilainen lähestyminen tähän. No, semmoisia ajatuksia, mitä tavallaan, miten sitten, jos ajattelee, että tässä aikaisemmissa Pollackin löydöissä, että on paljon sitä, miten selittää oikeastaan, mitkä selittää niin kuin veden ominaisuuksien käyttäytymistä, mutta yhä enemmän sit voisi, että monissa, niin kuin, että jos ajattelee näiden vetysidosten ilmiöitä, niin semmoinen tutkimus kuin joku Ulysses Di Corpo ja Antonella Vannini teki vuonna 2010, että he esitti esimerkiksi, että näiden vetysidosten syntyminen olisi semmoinen, joka saa aikaan mekanismin, jolla tietoisuus kytkeytyy aineeseen. Ja he esitti, että vesi ehkä siksi voisi olla olennainen elämälle, että sieltä löytyisikin vastauksia myös siihen, että minkä takia, miten se tietoisuus ja materia voisi olla vuorovaikutuksessa. Ja ehkä se veteen vaikuttaminen, heidän mukaansa sanoo sitä, että on siksi ehkä vielä helpompaa kuin, täysin materiaaliseen kappaleeseen. Että me tavallaan veden kautta meillä olisi mahdollisuus ja helpompi luoda se vuorovaikutustilanne, jossa sitten tapahtuukin jotakin erilaisia ilmiöitä. Ja tästä semmoisia esimerkkejä voisi olla, että jos olette Masaru Emoton jääkiteistä kuullut, mistä on puhuttu, että miten vaikka positiivinen intentio voisi saada aikaan kauniimpia jääkiteitä, ja taas sitten negatiivinen ajattelu voisi saada aikaan negatiiviset tai tämmöisiä ei niin järjestäytyneitä ja ei niin kauniita kiteitä. Mun kirjassa kerroin myös semmoista kokeista, missä hajotettiin pilviä sillä, että oman mielen voimalla haettiin yhteyttä niihin pilviin ja tavallaan siihen veteen siellä ja sitten voi kokeilla sitä, että miten se vaikuttaa siihen pilvien hajoamiseen ja se on ihan kiinnostavaa ehkä kokeilla, että kiinnostavaa kuulla sitten, että mitä on tapahtunut. Ja esimerkiksi sitten se, että niin kuin energiahoidoissakin siinäkin oikeastaan voisi olla kyse siitä, että myös samalla tavalla, jos veden kautta sitä selittää, niin voisi olla ilmiönä se, että niin kuin siellä on vettä, johon haetaan yhteys ja vuorovaikutus, ja sen kautta sitten voisi löytää jotakin vastauksia, että se ehkä voisi olla yksi tavallaan veteen liittyvä vuorovaikutus. Ja itse asiassa oikeastaan on tehty sellaisia kokeita, joissa on kiinnostavaa, miten vaikuttaa se tietoinen ja tiedostamaton vaikuttaminen veteen. Et jos me lähetetään intentio, että mikä tavallaan saa aikaan, tai voiko se saada aikaan muutoksia vedessä. Ja Helen Wachpe ja Dean Reinin tutki esimerkiksi energiahoidon vaikutusta käsi- ja rannekipuihin. Ja heillä oli tosiaan tämmöinen koejärjestely, missä oli 193 hoidettavaa ja 17 hoitajaa. Ja he tutki sitä, että tosiaan hoitajilla heillä oli kaulassa tämmöinen pieni vesinäyte, jota tutkittiin tai seurattiin, että mitä siinä tapahtui. Ja samalla tavalla hoidettavilla oli myös vesinäyte. Ja sitten tarkoituksella teki energiahoitoa näille hoidettaville ja sitten välillä tutkittiin myös sitä, että miten vaikuttaa se, että he tosiaan tarkoituksella tietoisesti lähetti energiahoitoa vedelle. Ja toisaalta taas sitten jossain kokeissa tutkittiin sitä, että he hoiti hoidettavia ja ei tietoisesti hoitanut sitä vettä. Mutta he totesivat tässä kokeessa, että hoitajan läheisyydessä olleessa vedessä niin tapahtui muutoksia. Että hoidettavien läheisyydessä olleessa ei tapahtunut. Ja siinä vedessä niin tosiaan vetysidos tai vetyhappisidos, siinä tapahtui muutoksia, ja sitten tämä kulma,
vetyhappi-vetykulma muuttui. Eli tuossa kuvassa on esimerkiksi spektri suhteessa tuohon aallonpituuteen. Eli siellä oli esimerkiksi hoidon jälkeen, tämä näkyy tuolla 3000 ja 3500 välillä, niin on muutos, joka näkyy selkeästi. Se oli tavallaan tuon HO-sidoksen venyminen, joka tapahtui sitten tuossa kohdassa. Mutta toisaalta tämä tarkoittaa sitä, että jos siinä veden rakenteessa on nähtävissä muutoksia, niin se tarkoittaa myös, että siitä rakenteesta riippuvat ominaisuudet muuttuu myös. Et muutoksia on sekä siinä suoraan vettä hoidettaessa tai myös epäsuorasti. Ja he huomasivat, että myös he tutkivat erilaisia vesiä ja myös, että tislattu vesi muuttui, mutta ei niinkään lähdevesi. Ja tätä he itse asiassa selitti sillä, että voisiko siinä olla kyse siitä, että tislatussa vedessä ei ole samalla tavalla epäpuhtauksia kuin sen lähdevedessä, ja ehkä sen takia se saattaa olla yksi, minkä takia se tislattu vesi muuttuu enemmän. Mutta joka tapauksessa he päättelivät sitä, että vesi näyttäisi tosiaan muuttuvan vuorovaikutuksessa, ja se on tosiaan niin kuin nähtävissä myös näissä kokeissa. No, vähän tämmöisiä vastaavia kokeita, tämmöisiä intentiokokeita vedelle on tehty useita, esimerkiksi Lynn McTaggart on kertonut useista tutkimuksista, joissa tutkittiin esimerkiksi ryhmän intention vaikutusta. Esimerkiksi lähetettiin rauhaa jollekin tietylle alueelle erilaisissa koejärjestelyissä. Oli jossakin kokeissa tutkittiin meditaation vaikutusta vaikka New Yorkin rikollisuuteen jollakin tietyllä alueella tai New Yorkissa. Ja sitten tehtiin tämmöisiä veden hoitamiskokeita. Esimerkiksi erässä kokeessa he hoiti Masaru Emoton kanssa niin japanilaista Pivajärveä, joka oli alkanut, tämän Pivajärven kunto, se ei ollut enää niin hyvässä kunnossa se vesi, että se alkoi olla niin saastunutta, että sitä oli tarpeen hoitaa. Tämä Pivajärvi on tosiaan tosi merkityksellinen järvi siellä Japanissa. He tosiaan hoiti tätä Pivajärven vettä ja siinä tapahtui niin kuin selkeä paraneminen, ja se jatkui vielä yllättävän pitkään sen kokeen jälkeen, että olisi 10 vuotta sen kokeen jälkeen, niin se vesi oli paremmassa kunnossa kuin silloin ennen kuin he aloitti sen kokeen. No sitten muita tutkimuksia, missä saksalaiset tutkijat kuin Gröblin ja Hensel tutki kanssa ympäristön vaikutusta vesinäytteisiin. Ja heillä oli esimerkiksi erilaisia kokeita, missä he tutkivat sitä, että mikä kaikki vaikutti, mikä sai aikaan muutoksia siinä veden rakenteissa ja että miten altistaminen erilaisille kentille ja vaikutti veteen ja miten vaikutti se, että ne vietiin erilaisiin ympäristöihin. Ja tästäkin oli kiinnostavia löydöksiä, jotka näytti niin kuin osoittavan sen, että siinä on selkeästi se muuttu tietyissä tilanteissa niin kuin vielä enemmän. Ja rakenne muuttuu niin kuin intention vaikutuksesta ja siitä riippuvat ominaisuudet muuttuu myöskin. Ja Siaher-Reidin on tutkinut sitten tämmöisiä kokeita, löytyy myös, että miten intentio vaikuttaa vaikka hoidettuun teehen tai viiniin. Ja heillä oli erilaisia kokeita, missä tutkittiin sitä, että pitikö uskoa siihen, että siinä on todella sitä hoidettua teetä tai viiniä. Ja tosiaan siinäkin monissa tapauksissa, kun he tutkivat tätä, niin että jos hoidettava uskoi, niin sillä oli vaikutusta, mutta vaan jos se todella oli sitä että hoidettua teetä tai viiniä. Että uskollakin näytti olevan vaikutusta, mutta vaan siinä tapauksessa, jos se todella oli sitä hoidettua. No, millaisia vaikutuksia siihen teille sitten on? No siis tässä tosiaan, niin kuin, mä kerron tuo tarkemmin, siellä on aika pitkä selitys tästä näin, että miten intentio vaikutti siihen, että he tosiaan, niin kuin, että miten se vaikuttaisi niin kuin vielä, että olisi niin kuin hoitavampaa. Niin, siinä oli, he tutkivat myös sen rakennetta ja sit myös sen niin kuin vaikutusta, että miten se, että toiko se, että tämmöisillä kokemustutkimuksilla, että minkälainen mieliala esimerkiksi, miten se toiko se paremman mielialan se hoidettu tai oliko se hoidettua teetä vai mikä se oli, että heidän piti niin kuin arvioida se, että mitä kun he oli juonut teetä, että toiko se heille paremman mielialan vai ei, ja tämmöisiä kokemustutkimuksia. Mutta mikä sitten voisi olla
niin kuin parasta vettä meillä. Mä itse asiassa niin kuin tätä kanssa hain tutkiessa tai kirjaa kirjoittaessa, että voidaanko me sanoa jotakin siitä, että mikä olisi meille hyväksi, minkälainen vesi olisi sitä, mitä me tarvittaisiin. Et yhä enemmän on tuntunut, että näyttää siltä, että vedellä on väliä ja vesissä on eroja ja toiset vedet on parempia ja toiset ei niin hyviä. Ja tietenkin meille olisi parasta, että se on puhdasta vettä ja että se olisi tämmöistä, mistä sanotaan, että olisi niin kuin elävää vettä. Ja elävä vesi tarkoittaa oikeastaan sitä, että se olisi aika pitkälle sitä vettä, mitä meidän elimistössä, mitä meidän soluissa on. Eli esimerkiksi se vesi olisi mahdollisimman lähellä sitä EZ-veden kaltaista vettä tai tosiaan sitä lähellä olevaa. Eli niin kuin esimerkiksi tästä Gerard Pollack sanoi, että meidän keho näyttäisi voivan ottaa vastaan paremmin sitä vettä, jos se on lähempänä tätä EZ-vettä, mutta toisaalta meidän keho kanssa koko ajan tekee sitä EZ-vettä, eli tärkeintä olisikin, että juo tarpeeksi. No sitten toisaalta on tutkittu myös, niin miten esimerkiksi lähdevesi, että miten se vaikuttaa, tai että onko se, minkälaista se vesi on. Ja lähdevesi taas vaikuttaa, että siinä on aika paljon samaa kuin siinä EZ-vedessä. Tietenkin lähdevesissäkin on eroja, mutta jos se lähdevesi tulee tavallaan paineistettuna jostain syvältä maan alta, niin se paine kanssa vaikuttaa siihen sen ominaisuuksiin ja se on lähempänä EZ-veden kaltaista vettä. Ja toisaalta valo ja ultraääni myös niin saa aikaan EZ-vettä. Ja tosiaan se vesi, joka on niin jään ja nesteen rajapinnassa, kun jää sulaa, niin se on vielä sitä rakenteellisempaa vettä. Ja se on tavallaan sitä, samankaltaista kuin EZ-vesi, eli vielä semmoista järjestäytynyttä ja kielimäistä. Ja että se olisi niin kuin hyvä, että oikeastaan niin kuin vesilasiin, jos laittaa jääpaloja, niin se on myös tuo siihen niin kuin enemmän sitä EZ-veden kaltaista vettä. No sitten tästä on puhuttu kanssa, että pyörteistäminen, se, että laittaa sitä vettä liikkeelle, voisiko se niin kuin, toisaalta se tuo siihen kanssa sitä happea, mutta sekin näyttäisi, että voisi tuoda lisää siihen veteen semmoista niin kuin EZ-veden kaltaista vaikutusta. Kivet, ne tuo mineraaleja, niin se on yksi, mikä voisi auttaa. No sitten pH olisi hyvä, että se olisi lähellä 7, että toisaalta niin kuin se EZ-vesi tarvii tätä, mutta toisaalta sitten puhutaan, että tai niin kuin EZ-veden ylläpitäminen tarvii sitä, että se on pH on lähellä 7, mutta sitten toisaalta tuolla puhuttiin, että se vaikuttaa, kun se on varauksellista, niin se on oikeastaan enemmänkin niin kuin emäksistä se EZ-vesi. Ja sitten toisaalta niin kuin lasipullo olisi parempi tietenkin, tai hydrofiiliset pinnat muutenkin, koska lasi on hydrofiilinen ja muovi taas ei ole, että muovi on hydrofobinen. Niin ne on esimerkiksi sellaisia, jotka tuntuu, että että jos jotakin voisi sanoa siitä vedestä, niin ehkä tällaisia on se. Ja sitten tietenkin niin kuin, mä itse kanssa, että sen ajatuksen intention vaikutusta, se, että niin kuin, esimerkiksi Masaru Emoto, hän puhuu tästä vesirukouksesta, ja tässä esimerkiksi taustalla on se, että me aina voidaan myös niillä meidän ajatuksilla ja tunteilla vaikuttaa, ja että jos me voidaan niin kuin, tuoda siihen meidän veteen se ajatus siitä, että me välitetään siitä, ja meidän pitäisikin oikeastaan niin kuin olla niitä, jotka on sen veden viestin viejiä, että meidän pitäisi huolehtia vedestä, koska kuka muu sitä huolehtisi. Ja toisaalta jos me huolehditaan vedestä, niin me samalla huolehditaan myös itsestämme. Eli se olisi tärkeää kaikille. Ja tämä vesirukous, mitä Masaru Emoto opettaa, niin tähän sisältyy ehkä se tunne ja ajatus, että tätäkin voisi ajatella tämän tyyppisiä ajatuksia, että kun vaikka juo vettä. Mä itse ajattelen, että kirjassa on paljon metafysiikkaa ja aika paljon semmoisia kokemuksia, kokemuksellista puolta, mutta tämä on jotenkin semmoinen lause, mitä tuntuu, että mä jotenkin tuolla kirjaa kirjoittaessa jotenkin avautuu, että Rumi sanoi näin, että et ole pisara meressä, olet koko meri pisarassa. Et meidän pitäisi niin kuin monesta ajatuksesta niin kuin tavallaan ajatella ne, että ne näyttäytyy erilaisina ne ilmiöt, kun me tarkastellaan niitä lähemmin, että me ollaan oikeasti merkityksellisiä. Ja tämä oli itse asiassa oikeastaan sitä, mihin tuo hypertodellisuuden otsikko, että siellä puhuttiin, että olet olemassa ja merkittävä. Et meidän pitäisi ehkä nähdä asiat eri kautta. Et me ollaan tosiaan niitä, jotka välittää sitä veden viestiä, ja sitä kautta se on myös hyväksi meille itsellemme. Mut tähän mä oikeastaan voisin lopettaa. Mä mielellään vastaan, jos on jotakin kysyttävää tuolla
On paljon kaikenlaista, mitä tästä ehkä voisi miettiä, mutta jos on kysymyksiä, niin mielellään saa kysyä. Mulla on tosiaan noita veden mysteerikirjaa ja hypertodellisuutta kanssa mukana, että jos haluat, niin voi. Niin, nimeni on Simo Salo. Tässä nyt tulee vähän tämmöinen epätieteellinen kysymys. Tämän esityksen perusteella voisi niin nähdä ja olettaa, että maapalloa saattaisi joskus lähestyä ulkoavaruudesta sellainen ajatteleva yksilö, jolla olisi semmoinen tieteellinen laitteisto, jolla hän tarkastelisi maapalloa ja se laitteisto niin kuin pelkästäisi kovasti niin kuin sen näkymän veden pohjalta, niin se yksilö näkisi maapallon niin kuin vetenä. Ja kuinka ollakaan, sieltä erottuisi sitten semmoinen epäpuhtausjoukko, joka nimeää itsensä ihmiskunnaksi. Ja muun muassa siellä sitten on niitä yksilöitä, tavallaan vesipisaroita, jotka sitten kuoltua, niin heidät paistetaan ja se vesi, joka heissä on, se höyrystetään ja se palautuu tähän vesikiertoon ja se epäpuhtaus, se sitten rupotetaan sinne maanpinnan alle. Eikö näin? No niin, tässä oli kysymys. Mikä se kysymys oli? Mikä se kysymys oli? No sanotaan, kysymys on siis se, että olisi ihan mahdollista, että näin voisi tapahtua. Että on niin kuin, on ulkoavaruudessa on semmoinen ei ihmiskunta, mutta oliokunta, joka on niin vesilähtöinen, että sen mielenkiinto ikään kuin on tässä vedessä. Ratkaisu heille on vain vesi ja heidän niin kuin tieteensä näkee niin paljon kaiken vetenä, että nähdessään maapallon, niin he vain näkevät sen veden ja eivätkä niin kuin ikään kuin ymmärrä, että se ihmiskunta esimerkiksi on niin kuin paljon muutakin kuin se eriytynyt epäpuhtaus, joka on irronnut siitä suuresta merestä, jonka he näkevät ensimmäisenä. Joo. Siis onhan niin, että mekin kun etsitään niin kuin elämää muualta, niin me etsitään vettä. Mutta voisihan se olla niin kuitenkin taas vähän erilaista kuin mitä. Että ei se välttämättä ehkä ole se ainoa lähestyminen tähänkään aiheeseen. Että, joo. Mut ihan kiinnostava kysymys. Joo. No, siellä takana jo viimeisesti. Tulee mikro. Oletko ollut Intiassa ja näistä tulee tosi paljon mieleen sieltä semmoista perinnettä, että oletko ollut tietoinen siitä, että Intiassa on tällaista joogaan liittyvää ikään kuin joogatiedettä, ja joka tuossa uskotaan, ainakin onhan siellä paljon enemmän perinteitä, mutta jotkut uskoo, että vedellä on muisti ja että esimerkiksi mennään rukoilemaan aamulla jokeen, että se on tämmöinen perinne jossain ja kiitetään vettä. Se tarkoitus on niin kiittää sitä vettä. Ja on myös semmoisesta kuullut, että vettä niin säilötään kupariastioissa jostain syystä. Ja sitten se on niin tämmöinen vanha tapa ja sitten se pitäisi säilöä siellä astiassa. Ja yksi tämmöinen joogi-opettaja oli silleen, sanoi sitä, että se pitää sen takia säilöä siellä, että se tietää se vesi, missä se on. Että se kuulostaa tosi samanlaiselta silleen, ja sitten siihen laitetaan kukkia ja muuta päälle, että se jotenkin niinku toivotaan miellyttävää siihen veteen. Että tuli mieleen, että tässä on jotain samanlaista. Ja sitten sellaisia vesialueita, mä tiedän, että ne on vanhoja rakennelmia, mutta johonkin mystiseen juttuun niitä niin on käytetty myös ehkä varasteluasioihin. Joo, on tietoinen ainakin osasta näistä. Et mä itse asiassa tuossa kirjassa kerron myös niinku pyhästä vedestä ja just näistä erilaisista paikoista, mitä maapallolla on semmoisia, mitä tiedetään tai ajatellaan, että mitkä on, missä se vesi on niin kuitenkin erilaista. Ja just se, että eri kulttuureissa niin on tosi paljon samankaltaisiakin ajatuksia siitä,
että just tarkastelee niin kuin eri puolilla maapalloa sitä, että miten olisi laitettu lähestytty sitä vettä. Ja just nämä on, mä itse olen tuossa, no esimerkiksi tuosta, no nyt ei tuolla näykään, mutta no esimerkiksi sitä, että just sen intention vaikutusta, niin että miten se intentio vaikuttaa, niin sehän liittyy myös siihen, no esimerkiksi just niin kuin mitä Vedantassa kerrotaan, niin kuin, että mitä siellä on, miten me ollaan vettä ja mikä on se niin kuin meidän tietoisuuden yhteys. Ja mistä oikeastaan sanotaan, että monet just kvanttifyysikotkin oli alun perin perehtynyt siihen niin kuin Vedanta-filosofiaan, että mitä se tarkoitti. Ja ehkä niitä ajatuksia tuli myös siihen niin alun perin kvanttifysiikan mukaan. No osa on sitä mieltä ja osa ehkä ei, niin, mutta tosiaan niin kuin, se vedessä on niin paljon, tai on paljon sitä, mitä no toisaalta tieteen kautta me voidaan lähestyä, mutta sitten on paljon just sitä vanhaa tietoutta, mitä on monissa traditioissa ja eri puolilla erilaisissa kulttuureissa ollut. Ja sitten on monia kanssa sitä, niin just sitä kokemuksellista tietoa, mitä pitää kanssa lähestyä. Ja on, no, kirjoitin kanssa just sitä veden muistista ja homeopatiastakin, että mitä se voisi tarkoittaa ja minkälaisilla malleilla voisi ajatella selittää esimerkiksi homeopatiaa. Että siihenkin on tehty erilaisia, on tehty kvanttielektrodynamiikkaan perustuvia malleja sille, että miten selittää vaikka sitä veden muistia ja homeopatiaa, että mistä se voisi tulla. No sitten esimerkiksi on myös se, jos menee siihen veden metafysiikkaan, niin sieltä tulee myös monia niin kuin erilaisista yhteyksistä, että miten vaikka astrologiassa, että mitä siellä ajatellaan vedestä ja sitten taas toisaalta, no, että kerroin kanssa niin kuin, no esimerkiksi miten Jung ajatteli vaikka sitä, että miten vaikka erilaiset ilmiöt, mitä me kohdataan, että miten monet asiat niin kuin, että tavallaan tulee meidän tietoisuuteen, että ehkä niillä on merkitys, että vaikka se, että hän puhuu esimerkiksi tarotkorteista, että vaikka se tarotkortti, minkä sä valitset, niin sen tarkoitus on tulla just sulle, koska jonkun asian on tarkoitus tulla sun tietoisuuteen. Ja että ehkä meidän pitääkin niin kuin lähestyä aika monella eri tavalla sitä, mitä vedestä eri kautta me saadaan tietoa. Ja että jos me ollaan ajatus, että me ollaan yhtä sen veden kanssa, niin meidän pitää kuunnella niin kuin aika monenlaista suunnasta tulevaa tietoa. Mutta toi on, ja tuosta sä puhuit niistä se kupariastiat, niin siitäkin on just se kupari yhtenä. Mutta sitten toisaalta on puhuttu myös siitä, että miten vettä pitäisi säilyttää vaikka sinisessä astiassa, koska se on no esimerkiksi Havain Ho'oponopo-rukous on myös just sitä, että missä niin kuin ajatus siitä, että sillä se väri on tärkeä ja myöskin se, niin kuin se intentio, mitä me lähetetään siihen veteen, niin se on merkityksellinen. Tosi kiinnostavia kyllä. Joo, mä joskus myös juonut tämmöistä siunattua vettä, mikä tämmöinen pyhimistä oli siunannut. En tiedä mistä se johtuu, mutta tosi hyvä mahdollista. Sinä varmaan uskoit siihen. En mä usko, että se siitä uskomuksesta on. En mä en ole ehkä, että sä et tietysti tunne mua, mutta niin, että kuinka herkkauskoinen ihminen mä oon. Kyllähän vedet maistuu erilaisesti. Niin. Joo, vesi myöskin tuntuu hyvin erilaiselta. Suomessa on tällainen veteen liittyvä instituutio kuin sauna. Ja siellähän on tavallista hienojakoisempaa vesihöyryä ja se on kuulemma hyvä, jos se on niin höyryä nimeltään. Ja sitten tavallinen vesihöyry vaan polttaa ja inhottavaa. Sitten siellä pestään ja käytetään vettä, kuinka se on sitten siunattua tai ei. Se riippuu saunasta, mutta sitten mennään jääkylmään avantoon. Mä oon joskus huinut semmoisessa, missä on niin jääpalojakin semmoisessa niin krokilasi jäässä. Ja se oli tosi kylmää. Sitten siinä on sitten jää ja veden liittymään kovasti. Sitten on parhaat saunajat juot. Jotkut sanoo, että saunan jälkeen pitää nimenomaan juoda vettä. Ja sitten vasta joskus paljon myöhemmin olutta on siinäkin vettä. Mutta sitten on näitä terveysvaikutuksia, kylpyjä ja kaikenlaisia, joita voi yhdistää saunamiseen. Niin onko kuka nyt tässä sinun näkökulmasta vielä ehtinyt tutkimaan yhtään näitä esimerkiksi saunan terveellisyyttä tai muuta hyvän tunnetta?
No, mä jotakin kirjoitin tuosta saunastakin ja sitten kylmävesiuinnista. Saunassa on, että se vesihän on se, mikä tekee siitä saunasta sen saunan. Että kyllähän siihen tarvii olla se vesihöyry, että se pitää olla se mikä on. En mä ainakaan koe, että nuo infrapunasaunat, että ne ei ole niinku kokemuksena samanlainen. Ja sitten toi kylmässä vedessä uiminen, niin mä itse kanssa koin tuon kirjaa kirjoittaessa, että mun piti kanssa käydä niin kuin ympäri vuoden. Mä kävin kanssa, niin kuin, no ei välttämättä ihan joka päivä melkein, niin kävin uimassa ja just jäisessä vedessä avannossa. Ja ehkä sekin, tai tuli tuossa kirjoittaessa mieleen sekin, että ehkä siinä sen kylmävesiuinen, niin kuin se terveysvaikutus osaksi on kanssa niin kuin perustuu myös siihen EZ-veteen, että jos siellä se vesi, mikä on lähellä sitä nolla-astetta, että jos on sitä erilaista rakenteellisempaa vettä, niin ehkä siinäkin on joku semmoinen ajatus, että me tarvitaan jotenkin sitä. Onhan siinä paljon muutakin, mutta että ehkä se on myös yksi, mikä voi selittää jotenkin sitä, että miksi se tuntuu niin hyvältä. Se voisi ihan alamiin. Millaista lasista ja millaisen esivalmisteluin valmistettua vettä te itse olette esimerkiksi tänään juoneet? No siis nythän täytyy myöntää, että mulla on valitettavasti nyt muovipullo täällä mukana, mutta tää on lähdevettä kyllä. Mutta ainahan ei tietty voi valita, että mitä on. Ja mutta jos mä itse voin valita, niin kyllä mä mieluiten juon tosiaan sitä lähdevettä. Mutta jos ei ole mahdollista, niin mä koen, että on tärkeää, että mä just ajattelen tavallaan just tää lause, tää masaru ja moton, että mä sen tunteen niin saan mukaan, että mä hoidan sitä, mä haen sen yhteyden siihen veteen ja kiitän siitä vedestä ja välitän sen tunteen, että musta niin kuin tosi iso vaikutus on sillä, että minkälaisia niin kuin ajatuksia ja tunteita me laitetaan kanssa liikkeelle. Mutta mieluiten on vesilasi, tai siis lasinen vesilasi, ja jos se on lähdevettä, niin se on paras. Jos ostaa sinisen lasipullon ja pitää sitä parvekkeella niin talvella, se jäätyy puoliksi. Ja se on aika hyvä, eikö oikeasti? Vielä kaitaan sen vesilasiin. Joo, niinpä, joo. Joo, ja itse asiassa tuossa kirjassa mä tein kanssa semmosia omia kokeita sille, että mulla oli niinku vettä, mikä oli just auringonvalossa, ja sitten oli toisaalta niinku vettä, joka oli sulatettu jäästä ja erilaisia asioita mittasin niinku pH:ta ja sähkön johtavuutta ja erilaisia niinku tavallaan, että saako siihen näkyviin jotain eroa niissä. Ja ne itse asiassa se vesi, mikä oli siellä just auringonvalossa ja se jäästä sulatettu vesi, niin ne oli niinku selkeästi poikkeus ja ne oli lähempänä niinku sitä lähdevettä kuin nämä muut vedet. Tietenkin on niinku kotona, ja esimerkiksi Polak itse sanoi, että he laboratoriossa pystyy niinku sen EZ-veden, niinku, että mikä vesi on EZ-vettä, mutta kotioloissa sitä on aika vaikea tietenkin, niinku, että mikä on sitä niinku rakenteellista vettä. Mutta jos pystyy vaikuttamaan, niin kyllä sillä vedelläkin on väliä. Ja jos ajattelee, että monesti niin se hanavesi niin tulee ei niin puhtaita putkia pitkin, niin kyllä sitä mieluummin juo semmoista vettä, mikä on, niin kuin, että mistä voi olla varma, että se on sitten niin kuin mahdollisimman puhdasta ja muuten niin kuin, että just oikeanlaista tai parasta itselleni. Minä olen juonut vuodesta 1952 asti kesäisin lähdevettä lasista, mutta en tiedä, onko sillä ollut mitään vaikutuksia. Se on vaikea testata, kun verrokkiryhmä, niin jos pitää vuosikymmenen kokeilla, että saisi jotain eroja aikaan. Nykyään se on valitettavaa tosiaan, että ne 5 litran tai 10 litran lähdevesakanisterit, ne on muovisia. Muovisia, kyllä. Joo, niin tässä radiossa tuli toissapäivänä tai joskus jossa tämmöinen joka sanoi, että ihmisten ei pitäisi muovipullosta tai muoviastioista, niitä ei pitäisi käyttää moneen kertaan tai useampaan kertaan, että niistä aina lähtee kuitenkin näitä niin muovihiukkasia, mitkä on huonoja. Ja hän sanoi, että lasi on kaiken
kaiken, siis sekä veden että kaiken muunkin säilyttämiseen se paras astia. Mutta sitten mulla tuli toinen asia, että siis kun vesi on niin kuin välttämätön ihmisen elämälle ja luonnossakin niin kuin elämälle, niin on erilaisia alueita, on sellaisia alueita niin kuin Lähi-idässä tai muualla, milloin vettä on niukasti, erittäin niukasti. Ja sitten on alueita, niin kuin täällä Suomessa, niin meillähän on runsaasti vettä, että vesi ei sillä tavalla ole ongelma, niin näkyykö tämä jollakin tavalla näiden eri alueiden ihmisten kulttuureissa? Siis semmoisella alueella, jossa vesi on niukka ja joskus ihan se on vaikea saada, niin näkyykö tämä tällaisten yhteisöjen kulttuurissa toisella tavalla kuin esimerkiksi täällä suomalaisessa kulttuurissa? Tuo on ihan kiinnostava niin kuin ajatus, tai tuota pitäisi ehdottomasti tutkia varmasti, että näkyykö se jotenkin siellä. Että mä en osaakaan sanoa, en osaa niin kuin ainakaan suorat kädet sanoa, että mikä on se. Mutta just jos ajattelee niin kuin meidän vaikka elämää Suomessa, meillä jotenkin on niin luonnollista, että se vesi on. Että me ei ehkä osata edes arvostaa sitä, ellei sitten ole sellainen tilanne, että tulee jotenkin joku katastrofi, että jotakin tapahtuu. Mutta niin varmasti sillä on merkitystä, kun se on niin tärkeää, että eihän me selvitä niin kuin paria päivää kauemmin, tai paria kauemmin ilman vettä. Että kyllä mä luulisin, että on. Oliko sulla vähän jotakin? Mikä siinä on siinä EZ-vedessä sitten en mä varmaan tarvitse. Ei kyllä. No mikä siinä EZ-vedessä sitten on, että mikä siinä on niin kuin ihmiselle parempaa tai. Ja sitten toinen mä mietin tässä koko ajan, että kun me käytetään vessassa niin vettä, kaikkea likaa, niin laitetaan siihen, että jos on vedellä on muisti, jos ajatellaan näin, niin että me vaan niin kuin aina, me ei ikinä suomalaiset ainakaan, se on itsestään selvää meillä se vesi, että me vaan dumpataan sinne kaikkea ja aina kaikenlaista epämääräistä tietty likaahan se tietysti teollisuuden ja kaikkea mikä siinä mitä me ei haluta, me myös laitetaan sinne veden varaan niin jotenkin. Niin. Onko sulla tosta jotain ajatusta? Joo. No eka tuosta EZ-vedestä, niin no siis se minkä takia se on niin hyvä, niin, koska se on sitä samaa vettä, mitä meidän soluissa on. Et just Pollakin mukaan meidän keho pystyy parhaiten niin kuin hyödyntämään sitä EZ-vettä, mutta koko ajan kun me juodaan vettä, niin meidän keho kanssa niin kuin tekee sit vedestä sitä EZ-vettä, että ei se ole niin kuin mitenkään välttämätöntä. Mutta itse mä ajattelisin, että jos on vaikka sellainen tilanne, että on vaikka sairastunut, että on jotenkin muutenkin haasteellista niin kuin nesteyttää itseään, niin silloin ehkä olisi niin kuin erityisen hyvä, että silloin pitäisi niin kuin huolehtia siitä, että silloin saa just sitä vettä, mikä olisi mahdollisimman niin kuin hyvänlaatuista ja lähellä sitä vettä, mitä soluissa muutenkin on. Mutta muuten se ei ehkä ihan niin kuin oleellista, niin kriittistä ole. Ja sitten sä kysyit, katsotin jo. Toilit. Niin se muisti, veden muistista, mä ajattelisin ehkä, että tietenkin, että miten pitkään, tai mikä on se niin kuin oleellista ehkä sen veden kannalta, että miten se muisti toimii siinä, niin mä ajattelen ehkä, että se vuorovaikutus on niin kuin oleellinen, että se miten me vuorovaikutetaan sen veden kanssa ja että ehkä vähän saman tyyliin kuin voisi ajatella niin kuin, vaikka magneetit, että magneetitkin niin kuin toimii, mutta ne ei välttämättä, että on tietty muistaa ja magneetteja, mutta että niin kuin kaikki magneetit, niin että ne hetkellisesti pystyy, se vuorovaikutus on ehkä se oleellisin juttu. Ja niin mä ajattelen, että vedessäkin on se vuorovaikutus on se, niin kuin, se oleellisin, ja että tavallaan se tieto välittyy sen vuorovaikutuksen kautta. Mutta mitä sä kysyitkään, mikä se oli se tarkemmin? No siis siitä, kun
veessä on, pistää veteen kaikkia. Niin. Ja teollisuudessa kanssa paljon. No. Niin, että vesi on kohdannut niin paljon asioita. Joka... Niin, ja myös se, että me kohdellaan sitä silleen niin itsestäänselvältä ja vaan humpataan kaikki sinne. Niin onko se sitten jotenkin, siellä näkyy se sitä, vai miten siihen pitäisi suhtautua? No, tietenkin pitäisi niinku... Mitä onko sinulla siitä ajatuksia sitä puolella vaan? No, mä ajattelen, että pitäisi, no tietenkin meidän pitää huolehtia sitä, että monenlaisia asioita tapahtuu, mutta että se että pienikin, että jokainen, vähän ehkä se ajatus on ehkä tätä näin, kuin mitä täällä oli tämä, että olet Pisarameressä, olet koko meri Pisarassa, jokainen se, että mä en tiedä mikä, että on ehkä vaikea sanoa, että mikä on se määrä, miten paljon, kuinka monen meistä pitäisi muuttaa ajatus ja huolehtia siitä vedestä, että tapahtuisi enemmän asioita ja että mikä on se merkitsevä määrä vai että tarvitaanko siinä, että miten se pitäisi ajatella, mutta että ehkä mä ajattelen, että pitää ehkä lähteä omasta itsestä ja siitä, että miten sä voit siihen omaan lähipiiriin ja siihen veteen ja lähipiirissä tapahtuviin asioihin vaikuttaa ja ehkä se sitten johtaa siihen, että laajemmalla alueella tapahtuu, että se... Olisiko kuivakäymään parempi? Mä en ole ehkä tämän asiantuntija, mutta voi olla, että ehkä se on niin sitten. Joo. No joo, mä sanoin nyt Valjasta semmoisen, että kun mä tätä kuuntelin, mä yllätyin, että kun sä puhut tuosta EZ-vedestä, että mä jossain vaiheessa, kun mä kuulin tästä, että veden pitäisi olla niin kuin säilyttynä silleen, että se tietää, missä se on. Sitten mä kokeilen tätä, että mulla on tämmöinen lasikanisteri ja laittanut siihen vettä ja se on ikkunan edessä, se saa valoa. Ja siis se on tietenkin mun kokemuksellinen asia, mutta mun mielestä se, se jotenkin on vähän erilaista kuin silleen suoraan hanasta. Joo. Kannattaa kokeilla. Joo, ja sitten näitä kokeitahan voi tehdä erilaisia, että mä oon tehnyt paljon semmoisia kasvikokeita, että mä oon vaikka hoitanut vettä ja sitten mä oon laittanut sitä vaikka joku kasviin kasvamaan ja että miten se vaikuttaa. Ja niissä on itse asiassa yllättävän paljon ja voi nähdä eroakin siinä, että jos sä oot kohdistanut semmoisen hyvän intention. No mulla on tuolla kirjassa jotain kuviakin siitä semmoista siemenistä, alfalfa-siemenistä. Alfalfa-siemeniä ne oli, joita hoidetulla vedellä kasteltiin ja ne iti paljon nopeammin ja ensimmäiset pari päivää niin ne oli selkeästi pidempiä kuin ne mitä ei ollut kasteltu sillä hoidetulla vedellä. Mutta sitten se alkoi tasoittua se niiden vaikutus ja itse asiassa ehkä siinä jotenkin alkoi se, että ne ei ollut enää niin erillisiä toisistaan. Mä pidin niitä vielä lähellä toisiaan, että ehkä siinä tapahtui sitten vähän jotain samaa kuin kun mä kerroin täällä siitä näistä tämän Luc Montanierin kokeista, jossa että just se DNA välittyi tuonne veteen, niin ehkä niistä tapahtui vähän sama, että se tieto jotenkin katosi, se erillinen tieto katosi niistä, että ne olikin sitten tavallaan samanlaista vettä, että se ei enää näkynyt se ero niin paljon, en tiedä, mutta se oli tehty vain yksittäinen tämmöinen kiinnostava koe, mutta että kaikenlaisia tämmöisiä voi. Ja sitten esimerkiksi, jos olet Masaru Emoton näistä riisikokeista kuullut tai kokeilu, että siinähän on myös ajatus, että keitettyä riisiä laitetaan 3 eri purkkiin ja yhteen kohdistetaan positiivinen intentio, yhteen negatiivinen ja yksi laitetaan vaan sivuun ja seurataan, että mitä siellä tapahtuu. Niin, ja lähetetään hyviä ajatuksia, tai aina kun sä näet. Mutta sitä siinäkin se on tosiaan keitettyä riisiä, että siinä on vettä mukana. Et ehkä sekin on yksi osa sitä koetta, että koska on kuullut sitä, että joku on tehnyt riisillä, joka ei ollut niin hyvin keitettyä ja sen tavallaan se ei näkynyt niin selkeästi se ero. Mutta tämäkin on tehty, se on itse tehtävä se koe, että se on kiinnostava kun sen tekee. Että se on ihan eri asia, kun toinen kertoo siitä. Onko vielä kysymyksiä? Tietysti veden laadussa on paljon eroja, että yleensä ajatellaan, että pohjavesi on juomakelpoista ja lähdevesi on vähän samanlaista.
niiden määrä sitten suhteessa huonompaan veteen on mielenkiintoinen. Järvivesi oli ennen vanhaa semmoista, että sitäkin juotiin Suomessa. Ja nyt ne on huonontunut välillä teollistumisen takia. Sitten tuo merivesi, niin saako merivedestä kunnollista nykyisellä laitteella niin kunnollista juomavettä? Sehän on sitten melkein niin kuin absoluuttista vaan vettä, niin höyrystetään. Niinpä. Niin, itse asiassa Pollakan ehdotti sitä, että merivedestäkin voisi tehdä sitä juomavettä sillä, että niin käyttää syödyksi ilmiötä. Mutta on ollut kiinnostavaa, kun mä olen nyt tämän syksyn aikana niin pitänyt tuosta vedestä näitä luentoja eri paikoissa. Pidin tuolla Tuusulassa ja oli Tampereella ja eri paikoissa, että kaikissa näistä, että me ollaan tai siellä luennon lopulla ollaan sit välillä tehty sitä, että me ollaan lähetetty hyviä ajatuksia jollekin kohteelle siellä. Ja esimerkiksi on kuullut tosi paljon niin kokemuksia tai siitä, että miten niin niiden lähialueiden vedet on tosi paljon huonontunut, niin kuin vaikka just Tuusulajärvi tai Lohjalla Lohjajärvi. Että selkeästi on tapahtunut paljon niin kuin aika lyhyessä ajassa, miten niin kuin täälläkin on vedet mennyt paljon huonompaan kuntoon. Että kyllähän kaikki vaikuttaa se, että miten paljon vaikka tuonne putkistoihin joutuu kaikenlaisia niin kuin myrkkyjä ja lääkeaineita ja kyllähän ne päätyy sinne luontoon, että eikä ne sieltä mihinkään lähde, ellei sitä hoideta. Niin, että tässähän tulee politiikka jo esiin, niin. Ekologia, että kuinka hyvin vesivaroja hoidetaan, se on hyvin laaja kysymys ja varmaan vieläkin aika lailla laiminlyöty, vaikka paljon siitä puhutaan. Tarja Halonen oli sitä mieltä, että Päijänteen vesi, joka tulee sieltä likaisesta putkesta, niin kallioputkesta, niin on se suppuudessa kuin määrinnäinen. Niin on niin hyvä, että sitä voi tarjota valtion vierailullakin. Joskus sanottiin niin päin, että kun näitä vesivaroja mietittiin, että nykyisen Suomen kaikki järvet mahtuisi Ruotsin suurimpaan järveen ja Ruotsin kaikki järvet mahtuisi Laapokkaan. Ja maailman kaikki järvet mahtuisi Vaikkalijärveen, jos se olisi tyhjä alla. Miten paljon eri valtiot omistaa näitä vesivaroja, niin siinä on kyllä aika suuri ero ja sitten on maailman näitä kauheuksia, että tulee sitten vesivaroista tulee lopulta sodan syy. Että näitä ole politiikasta tässä kohtaa. No tietenkinhän pitäisi niinku pistää asiat, priorisoida ne asiat, mitkä just tähänkin vaikka veteen liittyy. Että en mä ehkä halua siihen politiikkaan ottaa liikaa kantaa, mutta kuitenkin, että kyllä se niin kuin meidän kaikkien etu, että ilman rajojakin ajateltuna, että jos siitä vedestä huolehditaan. Että kaikkialla ei se ole vaan, että me voitaisiin katsoa meidän rajoja ja että vesi kiertää kaikkialla. Ja, että kyllä se jossain vaiheessa alkaa näkyä se, mitä muualla tapahtuu, niin täälläkin. Joo, minusta yksi kauheimpia on tämä mikromuovia ja niitä on tosi pieniä hiukkasia, mutta sitten on muovipalojen joutuminen valtameriin. Ja sitten aiheuttaa eläimillekin hankalia oloja. Se taidettiin kaikki kieltää, onko se EU:ssa nyt just ne mikromuovit, mutta pitää se tietenkin kaikkialla kieltää. Semmoinen samanlainen. Kyllä. Niin hän sanoi, että eikö kaikista tuu mikromuovia, niin kyllä se on. Niin periaatteessa joo. Tuosta, et ole pisara meressä, olet koko meri pisarassa, niin tulee mieleen se, että ikään kuin ihminen on pisara, kun pieni tässä niin kuin, mitä katson sinua tai muuta, mutta sinun mielen maailmasi on niin kuin meri, huomattavasti niin kuin suurempi, mitä olet. Niin, että tavallaan se on niin kuin ajatus, ehkä sekin mitä me itse niin kuin, tällä arjen tasolla me koetaan, että me rajoitutaan tähän, mutta sitten jos ajatellaan vaikka energiana, niin mehän ei sitä rajaa voi oikeastaan edes erottaa, miten laajalle erottuu. Ja sama mielen tasolla, että mikä on mahdollista. Että kaikki ei ole paikallisia ilmiöitä, vaan on niitä ei-lokaalejakin ilmiöitä. Ja tietoisuus just näyttäisi, että on sitä ei-lokaalia.
Niin, filosofiassahan on tämä periaate, että globaali määrää se lokaali pisteen elinehdot niin tarkkaan, että ne vastaa niin toisiaan, vaikka toinen on ihan pieni ja toinen on suuri. Nyt on kello puoli ja tässä vielä muuten vartti aikaa. Kiitoksia kaikille ja mielellään joo. Hei, mun nimi on Harriet Väänänen ja minua kiinnostaa tässä sellainen asia, kun fysiikkaan tutustunut, niin on olemassa tämä, onko se hiukkasfysiikan koe, jossa ammutaan niin kuin hiukkasia läpi reikälle, jossa on 2 reikää ja sitten mietitään, että kummasta tulee ulos ja sitten välillä tarkkaan hetkistä riippuen niin kuin toimii aaltomaisesti ja sitten se muuttuu taas. Niin kuin, joo, 2 koe, joo. Niin, eli onko tässä nyt sitten niin kuin, joku yhteneväisyys tähän veden toimintaan, koska niin kuin, tässä jotenkin niin kuin oman mieleen tuli, että tässä on jotain samankaltaista, että pystytään niin kuin, siinäkin testissä kai oli niin, että tutkijan odotukset vaikutti lopputulokseen. Niin tässä olisi niin kuin jotain samaa, että jos me niin kuin toivotaan hyvää tai halutaan niin kuin puhdistaa vettä tai rukoillaan tai siunataan vesi niin kuin kirkkouteen pitkän aikaa tai muuta vastaavaa, että sillä on niin kuin positiivinen vaikutus siihen, niin nyt odotetaan ja toivotaan sitä positiivista vaikutusta. Niin onko näiden, oletko huomannut näiden välillä yhtenäisyyksiä tai kiinnittänyt siihen? No siis joo, siis tämä kaksoisravokoehan sehän niinku on osoitus siitä, että niinku havaitsijalla on vaikutusta, että se joka havaitsee, niin että me ei olla merkityksettömiä sen ajatuksen kautta, että mitä me havaitaan, vaan että se kokeen lopputulos voi muuttua riippuen siitä havaitsijan niinku tietoisuudesta. Tai ehkä tästä kaikki fyysikot ei välttämättä vedä sitä johtopäätöstä, että se olisi se tietoisuus, joka viime kädessä romahduttaa sen aaltofunktion, mutta niin kuin, musta se niin kuin ohjaa ehkä siihen ajatukseen, että se on, että se on se huomio, havainto, joka romahduttaa, mutta viime kädessä se on ehkä kuitenkin se havaitsijan tietoisuus, joka sen romahduttamisen tekee. Mutta tavallaan niin kuin se ehkä ajatus, no just ehkä sitä kautta, että tosiaan niin kuin siinä kokeessa näkyy se, että havaitsijalla on merkitys. Se, joka havaitsee, niin vaikuttaa siihen lopputulokseen. Ja ehkä näissä tosiaan niin se voisi olla sitä, että jos mä lähetän intention, että mä pystyn tekemään sitä niin etäisyyden päästäkin ja sillä on merkitystä, sillä on vaikutusta. Ehkä sitä kautta. Voi olla jotakin muutakin. Mä en ole ehkä ihan tuolta vaan tai miettinyt tuolta pohjalta, mutta joo. Tuleeko jollain muulla mieleen tästä? Hyvä huomio kyllä oli. No, ei taida olla käsiä ylhäällä nyt sitten. Kiitetään nyt sitten seuraavaksi uusilla. Kiitoksia.